Pelaaja tarina. Hei, minä olen Iida. Minä pelaan Overwatchia, Falloutia ja Borderlandsia. Minä olen ollut pienestä asti kiinnostunut tietokoneista, niin oli aika luonnollista lähteä opiskelemaan jotakin siihen alaan liittyvää. Ja tällä hetkellä minä olenkin kohta valmistuva web-sovelluskehittäjä ja olen töissä web-ohjelmoijana. Vaikka päivät meneekin tuijotellessa näyttää töissä, niin vielä jaksaa työpäivän jälkeenkin kotona pelailla. Mun pelaaminen alkoi jo silloin ihan pienenä, kun muropakettien kyljessä ruukasi tulla vielä niitä demopelejä. Ja sitten muistan mun ensimmäinen peli, minkä mä oon itse saanut, on niitä Leijonakuningas tasohyppelypelejä. Mulle rakkain peli on World of Warcraft, vaikka mä en sitä nykyään enää pelaakaan. Mutta mä muistan silloin pienenä, kun mentiin parhaan kaverin tykö kattoon, kun sen isoveli pelasi sitä. Ja sitten itse ei vielä sitä voinut pelata, mutta sitten kun sai oman koneen, niin sen sai laata ja pelasin niitä free-trialeita niin paljon kuin pysty. Sitten lukioiässä, kun sain jo päättää vähän, että mihin omat rahat laittaa, niin ostin sitten kaikki lisärit, mitä siihen aikaan oli, ja vihdoin sitä peliaikaa. Ja siinä tulikin sitten pelailtua aika runsaasti. Mä oon tosi kasuaalipelaaja, että mä en hirveästi pelaa mitään rankedeja tai tosi kilpailuhenkisiä pelejä. Mutta sitten tykkään kyllä pelata moniin pelejä, etenkin semmoisia vähän rennompia. Ja sitten yksin pelatessa tulee pelattua semmoisia indie-pelejä, joilla on joku pikseligrafiikat. Tai sitten semmoisia seikkailupelejä, missä on semmoiset tosi näyttävät grafiikat. Mulle pelaaminen on keino paeta arkea ja siinä pääsee tekemään asioita, mitä oikeassa elämässä ei välttämättä pysty tekemään. Ja pelaatessa tulee myös vietettyä kavereiden kanssa aikaa. Siksi mie tykkään pelata.